Mä katoin kaikki huippuarvostut kauhuleffat yhden illan aikana ja näin tässä kävi. Eli mä aloitin 12 tunnin maratonin, mistä mä katoin kaikki pelottuimmat leffat ikinä. Voin muuten kertoa, sekoitti mun pää. Demoneista, tappajapelleihin. Tässä miten kaikki meni. Aloitinhan mä Sinisterissä. Iso virhe. 10 minuutin kohdalla mä olin varma, että joku tuijuttaa mua huoneen nurkasta. Seuraavaksi tuli Insidious. Insidious vei pelon ihan uudelle tasolle niitä demonikohtauksia. Ja vaikka mä oon aikuinen mies, tää leffa yksin katsottuna silti muuhun vaikutti. Sen jälkeen pääsin Conjuring. Sen aikana mä olin ihan täysin varma, että talossani kummit. Eikä se johtunut pelkästään jumpscareista. Se painostava tunnelma sai mut kyseenalaistamaan jokaisen äänehdyksen. Ja tässä vaiheessa jo olin aivan loppu. Ajattelin, että kauhuleffat ei voi fyysisesti satuttaa, joten mä päätin jatkaa. Ja sehän oli virhe. Jokainen seuraava elokuva tuntui vaan pahemmalta ja pahemmalta. Ja pelko alkoi kietoutua mieleen. Seuraavaksi vuorossa oli Smile. Ja sehän muutti jokaisen hymyn mun ympärille epäilyttäväksi. Olin varma, jos mä näen vielä yhdenkin hymyn, menetän yöuneni ikuisesti. Mutta tiesin, että pelon kohtaaminen on ainut tie eteenpäin. Lopuksi mä päätin mennä klassikkoihin. Koska miksi ei lisätä tappajaclownia tähän kaikkeen sekasortoon. Mutta vaikka It onkin klassikko ja mulla oli suuret odotukset sitä kohtaa. Se ei ollut niin pelottua mitä ootin. Mutta se oli silti hyvä leffa. Mutta tässä on yllättävä osuus. Näitten kaikkien leffojen kattominen opetti mulle jotain pelosta. Lopussa mä en ollut vaan pelkästään kauhussa. Mä rupesin yleisesti pohtimaan, minkä takia niin rakastaan kauhuleffoja. Tekisinkin tämän uudelleen? En todellakaan. Tai ehkäpä tekisin. Mitä mieltä sä oot? Kommentoi alle sun lemppari kauhuleffas.